Oletko koskaan miettinyt, että miltä tuntuisi asua Marsissa? No, reilu vuoden päästä 4 yhdysvaltalaista tyyppiä tietää, koska ne menee vuodeksi NASAn avaruustutkijoiden rakentamaan Mars-simulaattoriin. Nämä tyypit ei siis oikeasti ole menossa Marsiin, vaan ne elää sellaisessa simulaattorissa, joka rakennettiin esittäen tuollaista avaruusasemaa, jossa astronautit sit oikeasti asuisi siellä Marsissa. Ja samalla NASA tutkii, että miten tuollainen pitkä matka Marsiin vaikuttaisi astronautteihin. Ja jottei näillä testaajatyypeillä olisi niinku liian helpot oltavat, niin NASA on sanonut, että se aikoo tahallaan aiheuttaa sinne erilaisia häiriöitä, esimerkiksi että jotkut laitteistot hajoilee tai että yhteydet ulkomaailmaan katkeilee. Koska onhan tämä nyt niinku testi. Mitä sä ikävöisit eniten, jos sun pitäisi mennä tuollaiseen simulaattoriin elään vuodeksi? Kerro kommenteissa.